niin, aloitetaan Korisliigan lehtitilaisuus KTV:llä paikalta Williams ja päävalmentaja Ray Ailus, Nokialta Divo Joseph ja Ville Tuominen. Ekana Kotkalta Williams, you give your comments about the game. I think we didn't come out hard enough and play with the right intensity to get a win on the road, and we let them get in the rhythm and knock down a lot of threes. And the second half we picked it up, but I think it's a little bit too late. Okay. What's your comments about these back-to-back games? Was it fun to play? I didn't play in the last one, so it was only one game for me, but. You know, it's good, you know, seeing the same team two times in a row. We kind of got a feel for each other and know what each team likes to do. Yeah, okay. Onko kysymyksiä? Okay, we're gonna hit the shower. Thank you. And Divo, your comments about the game? They're a tough team to play. I think they play very intense. And you know, they put a lot of pressure, and I thought we did a good job just staying focused and coming out with good energy and playing smart. Okay. Onko kellään kysymyksiä Divolle? That was quick. No comments. Thank you. Sitten sieltä Kotkalta niin vapaat kommentit pelistä. Sanoisin, että Nokia pelasi erittäin hyvää hyökkäyspeliä. Kolmenpinnan heitot, niin ei ne kaikki kuitenkaan ihan vapaita olleet. Että kyllä siellä oli kovia kolmosia, että hyvällä prosentilla heitti. Voisi kuvitella, että tippuihan se prosentti vähän sen puolen jälkeen, mutta ei hirveästi. Hävittiin, tai sanotaan näin, että oikea joukkue tänään voitti, parempi joukkue voitti. Ja Nokia pelasi kovalla tasolla, ja mun mielestä me pelattiin myöskin ihan tyydyttävällä tasolla. Ajattelin, että vierasottelu. Ja kaksi vikaa erää voitettiin, niin kuin Williams sanoi, se ei enää sitten riittänyt, mutta en mä kuitenkaan siinä mielessä ole tiiminkaan samaa mieltä, että me ei oltaisi oltu valmiita tai niin poispäin. Kyllä se oli Nokia hyvyyttä. He tuli kovalla ryminällä ja onnistuneesti. Okay. Onko kysymyksiä kellä? Selvä. Siirretään sitä mikkiä sinne päin. Ja Ville, sieltä kanssa kommentit pelistä. Voitto tuli. Joo. Kova peli. Kotka pelaa todella intensiivistä korista, että tässä oli aikamoinen playoff preview tämä viikko, että keskiviikko tietysti vielä Lapualla ja sitten perjantaina Kotkassa ja tänään täällä kolme tosi kovaa peliä. Mä oon todella ylpeä noista jätkistä, että ne jakso painaa, jakso keskittyä. Tää ei todellakaan tätä Kotkan pelaamista vastaan, jokainen voi itse tulla kokeilemaan, että millaista siellä on olla, kun koko aika kaveri iholla ja painetta siinä, että mun mielestä me hoidettiin se todella hyvin. Vähän kyllä se väsymys sitten näkyy. Että tuli semmosia aika pahojakin ajatuskatkoja, mutta se on noiden jätkien henkistä vahvuutta, että nyt se, kun tulee joku tommonen tilanne, niin ne pään kasaa tosi nopeasti siitä, että ne synkät jaksot ei ollut kauhean pitkiä, että me saatiin koko aika kuitenkin silleen sitten tarpeeksi onnistumisia aina niihin väleihin, että se pysyy tavallaan, että tuntui siltä, että pysyi näpeissä. Mutta iso hatunnosto Kotkalle tästä, että miten he pelaa ja millaisella intensiteetillä tulee. Et jos se nyt tässä kahdeksanneksi jää, niin ei tule Salolla ole kiva ensimmäinen kierros. Millä keskiviikkona Seagullsia vastaan pelaille? No nyt en ole vielä ihan kauheasti keskiviikkoa vasta ehtinyt miettiä, että se on aika kova viikko nyt ollut joka ikisellä meistä. Mutta nyt käsittääkseni tässä on sellainen tilanne, että jos me keskiviikkoon nyt voitettaisiin Seagullsia, niin sitten olisi ainakin kotietu aika lähellä. Ja olisi sauma varmaan kolmanneksi tässä vielä nousta, mutta tässä on nyt, meillä on tämä hyvä putki ollut, mutta täytyy sanoa, että meillä on kolme viimeistä peliä, niin meillä on kärkijoukkueet 1, 2 ja 3 sarjataulukosta ja 2 niistä vielä niin kuin vieressä kentällä, että ei tämä nyt tästä helpotu kuitenkaan ollenkaan, että huilataan nyt hetki ja keskitytään sitten siihen Seagullsiin. Yes. Onko Villelle kysymyksiä? Ei, joten kiitos kaikille. Thank you.